Ilmiöt on kuitenkin pohjimmiltaan ihmisten laumakäyttäytymistä, ja kun ihmisten käyttäytymiseen pystytään vaikuttamaan, niin myös ilmiöitä on mahdollista rakentaa. Et ilmiön syntymisen ei mitenkään välttämättä tarvitse olla sattumaa. Ehkä eniten erilaisissa ilmiöissä herätti kiinnostusta se, että vaikka kyseessä on erilaiset ilmiöt, niin niiden taustalla on kuitenkin samoja asioita. Esimerkiksi se, että koko Bilbaon kaupunki meni ihan sekaisin suomalaista koripallohuumasta, tai se, että norjalaiset karppaajat söi koko maan voivaraston loppuun. Nämä on ihan erilaisia ilmiöitä, mutta niiden taustalla on kuitenkin samat asiat. Siellä on valtava tarina, joka aiheuttaa joukkokäyttäytymistä ja jopa fanaattisuutta puolesta ja vastaan. Mitä tämä ilmiökäyttäytyminen ylipäätään sitten on? Se on jakamista, juoruamista, identiteetin rakentamista, lopulta ostamistakin. Ja nämä on sellaisia käyttäytymisen ja osallistamisen muotoja, joita me kaikki halutaan ymmärtää. Käyttäytymistä, jonka pohjalla tämä meidän digitalouden kasvu lepää. Miten me saadaan se meidän innostujien armeija räjäyttämään tämä meidän tarina ihan tavallisten ihmisten keskuudessa? Ja miten se huolella rakennettu ilmiö lopulta muuttaa meidän todellisuutta? Tämä kaikki me ollaan purettu meidän kirjaa Ilmiön kaava, joka tulee ulos keväällä 2015. Se tulee olemaan ihan mieletön perusteos siitä, kuinka maailmaa voi käytännössä hallita näillä yksinkertaisilla työkaluilla.